Tällä kaudella toimin apuvalmentajana liigajoukkueen puolella ja kesä on tietysti pitkälti tuossa fysiikkaharjoitusten niin, että Hämäläisen Epin kanssa tehdään sitä puolta tässä arjessa ja Peksi on sit enemmän tuossa jäällä sitten vastaa siitä toiminnasta. Sitten jonkun verran tietysti käytetään noita ulkopuolisia vetäjiä kautta valmentajia myös niin kuin osana tätä meidän kesäharjoittelua. Että siinä niin kuin karkeasti se jako, millä nyt tätä kesää viedään läpi. Junioripuolella niin kuin opetellaan siihen urheilemiseen ja tavallaan niin kuin kasvetaan kokonaisvaltaisesti siinä niin kuin kauden ja matkan varrella, mutta tietysti ammattilaispuolella niin pelaajilla on paljon kovia tavoitteita, tietysti niin kuin ne menestystavoitteet joukkueena ja henkilökohtaisesti on niin kuin on semmoinen iso juttu, mikä taas verrattuna sinne junioripuoleen, että siinä se yksilön kehittäminen menee ehkä niin kuin sen pelkän menestymisen edelle. Mun mielestä on ollut hyvä startti ja muutama viikko on ehditty nyt yhdessä harjoittelemaankin tässä, niin ollaan pikkuhiljaa saatu koneita käyntiin. No kyllä, en mä ainakaan usko, että siitä haittaa on. Että kyllähän tuossa vuosien varrella on monenlaista niin kuin tullut vastaan ja nähnyt ja saanut kokea. Että totta kai niin kuin pyritään niitä niin kuin ammentamaan tähän tämänkin päiväisen niin kuin työhön ja et yritetään hyödyntää sitä, mitä ollaan itse joskus opittu.